Terve! Sitä on metkoreissusta pikkuhiljaa selvitty. Tai no, kyllä siitä selvittiin. Ei ollut edes ongelmaa. Nyt on tämmönen hieno raivaamaton harvennus palanen kyseesi. Ja on paikotellen vähän tukkos tää tekeminen, kun ei oikein tahdo nähdä yhtään mitään, kun on niin paljon tota puskaa täällä edes. Mut joo, tosiaan metkoreissu tuli ja meni ja ilmeisesti ihan kohtalaisen hyvin meni, kun ei oo paljon edes mitään muistikuvaa, niin kai se sit hyvin meni. Sieltä tuli itsehän muutama viesti ton Facebookiin, että mä unohdin juoda jonkun tarjoama kalja. Mut sanotaan, että itsellä on ainoa se huono puoli, että ei oikein ole vitusta tästä. Ei oikein tota muistikuvaa, että toi, kenet on mahtanut nähdä, tai jos joku on mut nähnyt, niin ollaanko me juteltu tai jotain, että sen verran hyvä oli juomatarjoilu meidän menomatkalla. Eli hyvin meni reissu. Niin kun me Joni kans 5 jälkeen, kun tultiin aamusti, mä en tiedä minkä takia Joni ylipäänsä tuli meille yöks, kun silloin olisi ollut paljon lyhyempi matka meidän kotiin. Oli sekin vissi ilo juttu, mietä sit vähän maistellut. Ja laittakaa kommenttia tähän, jos olette, tai jos me ollaan juteltu tai jos oot nähnyt tai jotain. Vähän sprakaa toi muisti. Jos vaikuttaa tästä äänestä, vähän niin kuin oudon kuulonen meikäläisen ääni, niin se johtuu vain ja ainoastaan pelkästään siitä, että tuo vähän niin kuin flunssaa pukkaa, tuo nokka tukos ja yskä ja sellaista kivaa. Se aika vuodesta taas, että ulkona olevinas vähän niin kuin lämmin ja tai kylmä tai kuuma. Vähän väliin muuttuu, mutta kun koneessa on kuitenkin ihan kohtalainen, niin tulee ehkä ilmastointia pidettyä sit vähän päälle, että se on vähän semmoinen, tulee lenssu nopeasti. Joo. Raivaussaha olisi saanut näyttää. Voi vittu, on tää kyllä niin raivostuttavaa tehdä tämmöstä paskaa. No, ihan nyt sen takia. Tai muuten olisi todennäköisesti lähtenyt helvettiin tänne. Ei tarvi ainakaan uudestaan tänne enää tulla. Kyllä tossa nyt jää itse asiassa muutama kohta tekemättä, kun siellä on niin vähän huonot paikat. Ja sit tässä oli vieressä tehtiin tuo jonkin kokoinen aukko. Mut ei ole enää tuulikaadoilla, ne saatiin onne näillä näkymin tehtyä. Toivotaan, että ei ihan heti uusistu. Millais porukka
porukka meinaa sähköä säästellä. Tai missä asioissa. Palaako vaan kynttilä työtä myötä vai vaikuttaako millään tavalla. Sanotaan, että itsellä kun on kaksi viirupäät muksua, niin niiden perässä saa muutenkin juosta joka paikkaan, niin sanotaan, että se on vähän haastavaa tällä nyt, varsinkin kun alkaa ilmat vähän pimenee. Ja niin niiden perästä saisi kyllä, jos haluaisi, niin valoja sammutella niin aivan joka minuutissa. Eiköhän sekin siitä jossain vaiheessa mene jakeluun. Tarpeeksi monta kertaa sanoin, että jää viikkoraha tai viikkokarke äkkiä ostamatta, jos se rupeaa valo pysyä pois. Vanhempi muksu tänään roudas. Varmaan 3-4 mottia. Puita mei puusuuliin. Ja. Se oli kyllä sen päivänä suoritus, että siitä tarvittiin oikein parikymppiä sillä antaa. Ei tuu talvelle kylmä. Sitten olisi koko viikonloppu vielä edessä ja sitten klapihoppiin. Et tekee varmaan klapi ihan hyvin kauppas. Näillä näkyy. Tätä mettää ei ole koskaan hoidettu, tai ei ainakaan kymmeniä vuosia, ei millään tavalla. Tämä on aivan koskematon tämä leivikko. Ja oikeastaan samanlainen taisi olla se avohakkuukin, mikä tehtiin. Et ei ole kyllä, raivaussahaa ei ole näytetty eikä ole tehty harvennusta. Sieltä oli nätti leivikko joka tapauksessa, vaikka ei ollut koskaan mitään tehty, mutta siellä oli sitä pientä puuta, oli aika paljon seassa, sitä se kun olisi sieltä aikoinaan harvennettu pois, niin se olisi saanut ehkä vähän vielä sitä kasvuvoimaa se jäävä puusto. Tuli ihan nätti leivikko. Kyllä täälläkin on tommosia puita, mitkä on vaan kuollut pystyy, kun ei vaan enää voima riitä maas enempää, mitä se sieltä antaa. Mut onneksi tää nyt tehdään tässä vaiheessa. Ei oo sit ihan pilalla koko leivikko tulevaisuudessakaan. Nyt kun ollaan täällä Pomarku Kankaanpää väleissä pyöritty ja työmatkaa tulee se 50-60 kilsaa yhteen suuntaan joutunut Ulvila Pomarkku väliin tuossa ajelemaan. Niin, en nyt ruppee se enempää velttoomaan, mut se on vaan uskomaton vuodesta toiseen. 80 rajoitus, 100 rajoitus. Mikä siinä on ihmisillä ylitse pääsemättömän vaikea ymmärtää? Jos sulla on 100 se rajoitus, aja 100. Jos sulla on 80 rajoitus, aja edes nyt sitä 80. Se on tommosen sporttihiasen kanssakin, kun meikäläisellä on, niin kun silti ei pääs mihinkään väliin menemään, niin sit sä hinkutat se yhden dorkan perässä ja ketään ei osaa sitä kaasua painaa, niin siinä sitä sit ollaan. Sitten kun sieltä tulee formulamatti meikäläinen, niin uuden pemaris kanssa, niin se hujauttaa ihan samaa missä välissä ohi, eikä kato sit yhtään sieltä tuleeko sieltä joku vastaan. Sen takia niitä sit tulee niin kuolokolareita ja nokkakolareita, kun
siellä on joku muutama sunnuntaisuhari siellä seassa. No ei saa tietysti yleistää, mutta näin se vaan valitettavasti menee. Jos ei näitä sunnuntaisuhareita olisi niin helvetisti, niin se olisi paljon jouheempaa se liikenne, mutta ei. Siellä tarvii olla aina joukossa yksi, ketä ajaa 70, 75. Tai monta kertaa on tullut Pomarkus kotiinpäinkin aamuvuorossa, niin 60 ollaan kuule prutkutettu 80 alueella. Satana 10 rekkaa perässä, niin ei toivoakaan lähteä ikinä. Joo, se ei siitä sen enempää. Joo, tänään tai eilen illalla jo oikeastaan oli aika lailla nuutunut olo, varmaan tämän flunssatakin just. Tänään sit meinasin päivälle, mahdankohan mä lähtee töihin lainkaan. Vähän jotenkin niin väsynyt olo, että ei nyt oikein niinku olis oikein virtaa töihin lähtee. No, sit tuli tää, että työmaa on tämmönen raivaamaton ja no ei nyt kauhean herkästi en kyllä kotiin jää, että kyllä aika lailla päässä alkaa ainalos ennen kuin siitä tulee jäätyä. Ja jos mä nyt olisin jäänyt pois, no ei siitä nyt tuurikaverin vittuilla olisi, mutta olisi tullut itsellä semmoinen fiilis, että heti kun tuli paska työmaa, niin jostain kumma syystä tuli motivaatio saikkuun. Se oli niinku yksi syy, minkä takia mä en edes kehdannut jäädä pois. Tuurikaveri olisi saanut näkertää yksi tätä pusikkoa. Ei antanut luontoperiksi, niin ollaan nyt sitten pienessä flunssas. Sama se nyt periaatteessa, niin iskutanko mä nyt. Iskutanko sitten täällä vai kotona? Ehkä täällä se on vielä helpompaa, ei tarvitse juosta ihan niin paljon muksuja. No ei, kyllä niitä kas kiva. Vipeltää menemään. Tuossa kuuntelen just parhaillas. Tai mä en tiedä, onko tuo kuinka paljon noista on höpötellyt, mitä on tullut tässä vuosien saatossa kuunneltua, mutta ylipäästua aika paljon sota-aiheisia äänikirjoja on tullut kuunneltua. Toi jo mitä nyt en kuuntele, niin se on Onni Palaste äänikirja, Kaukopartio. Mä oon sen kuunnellut varmaan 3 kertaa ennenpäinkin tässä vuosien saatossa, mutta siinä on, jos on mahdollisuus, kuunnelkaa ihan piru hyviä tarinoita, että jos vaan vähänkään sota-aiheet kiinnostaa. Voi vitsi. Saatana saittaa. Siinä on vähän vanhempi tuulikaan. Se on ollut. Huomasin tässä ja tai niinku täällä ei tehty, jos laitetaan näitä tuulikaalta messiin sit. Niin, edellinen ja tää työmaa niin ei kummaltakaan ollut kerätty ainuttakaan tuulikaaltoa tässä vuosien saatossa. Sanotaan, että kyllä siinä puhuttiin jo aika lailla kymmenistä moteista, mitä sitäkin yhteensä oli sitä tuulikaaltoa.
on se nyt ehkä rahallisestikin olisi voinut se nyt jossain nyt ehkä olisi näkynyt nääkin tuulikaadot, mitä sieltä edelliseltä tästä työmaasta. Tai no täältä nyt ei olisi voinut kerätä, tää on niin läpipääsevä se. Ellei sit samalla olisi aikoinaan harventanut. No pystyy kuolleet nää kaikki puolet näistä näreistä. Tuossa on latvaa ja sit tuossa äskösen puun vieressä olevassa. Tuossa on veinaa. Ne oli siinä latva. Helvetin hyvä. No vaan kun täällä on tätä tavaraa niin jumalattomasti. Ei tahdo tuota kouraa saada mihinkään. Mihinkään väliin ennen kuin ruttaa noin raivattavat tavarat eka pois edestä. Kyllä siellä metkos, kun niitä ensimmäisen teltan ja oikeastaan ainoa telta, minkä muistan, niin Jontika, en mä kävin muuten Ponsse-teltallakin, vanha pomo ja niiden kanssa. Ja sen itse asiassa me mentiin taksi, ei jaksa, me oltiin siellä jossain ihan siellä etukentällä vissiin, tai siellä mistä se alkoi ne koko messut. Ja ei me nyt ihan sinne asti tietysti päästy, mutta vähän lähemmäs. Joo, en sielläkään nyt ollut kuin kaljateltassa. Moni voisi kuulla tästä meikäläisen höpötyksestä, kun mä tuossa kaljajuonista en kauheasti juttele, että voisi kauhean deeku. En mä oikeesti kaljaa sillä lailla. Viikolla mä en juo ikään, ellei nyt johonkin saunajuomiin lasketa. Ensi kuus, jos kaikki menee sillä lailla, kun vähänkään oikein ymmärtänyt, niin pitäisi olla Ulvila kakkosluokan ala-asteen oppilait tullut tuonne mettään, pidetään semmoinen metsäpäivää UPM ja pomo sitten vähän niin kuin järjestää sen. Ja oliko siinä sitten mahdollisuus, että metsäsäätiö sitten vähän niin kuin ottaisi osaa noihin koulukuluihin, jos siitä tulee jotain linja-autokyyditystä sun muut. Et jos sellaisia on mahdollisuus, että sai sitten nuoria reippaita koululaisia vähän kattelee, mikä, tai ylipäänsä niin kuin vähän luontoa, ettei se oli sain vaan siinä asfalttiviidakossa pomppisi. Oppis vähän tutustuu luontoon samalla. Omat muksut, niin ne haluis asua keskellä korpea, niin olisi niin paljon enemmän siellä tekemistä ja tilaa soheltaa, mutta itse en enää kyllä korpea ihan helposti koko ikäni siellä melkein asunut. Se on ihan kiva tolla, että jos tulee mieleen, että nyt mä haluan käydä hakea sipsejä tai ihan mitä vaan mieleen tuleekin, niin ei tarvii ajaa ensimmäistä
kolmeen varttiin, että pääsee ihmisten ilmoilla. Sen jälkeen sä nyt vasta rupeaa miettiä, että missä se lähin kauppaa, onko se auki. Oma nuoruus on siinä mielessä ollut ihan mahtava, että on saanut tuolla keskellä. Ei mitään velhtoa menemään. Ei ollut ikään tekemistä tulla. Sitten oli hyvät kaverit siellä. Siellä niin ei ollut ikään tylsää. Tai no varmaan aina joskus tylsää oli. Tuntuu, että nykynuori se on sellaista, että se on ihan sama mitä niillä keksii, niin silti on tylsää. Voi olla, että ikäkultaa muistut. Eikä aikakultaa muistut, millä olisi mennä. Tuo pois tuolta. Tuosta muuten tänään siinä yhdellä videolla siitä mummelista paasasi, ketä rupesi siellä K-Marketin pihas melttoomaan tänään, kun ennen kuin töihin lähdin, niin kävisi samassa kaupassa hakeessa vähän ostoksia. Ja sama mummeli oli siinä, mutta oli hitto, mä ehdin ajamaan se auto, niin auto oli eri paikkaa, mutta jos olisi huomannut, että se sieltä olisi tullut, niin olisi kyllä vetänyt autoni siihen samaan kohtaan. Olisi saatu vähän väriä tähänkin tylsää torstai-päivää. Vanha pomo itse asiassa tuo Tero siellä metkossa sanoi, että mä olisin muuten ihan mukava kaveri, mutta ei se osaa pitää turpaas koskaan kiinni. Mikä on kyllä hiljaa. Tuli tuossa yhteen. Jos satuitte lukemaan iltapäivälehdistä, kun oli rakastamani kotipaikka, eli Nakkila. Siellä oli ollut Papi Perkule, se oli kyllä joku väliaikainen tai joku tuuraajapappi ollut, mutta oli ollut pieni piaruissa, eikä vissiin ihan niin pienissäkään hautajaisissa, mikä nyt ei ole mikään kamala asia. Hirvileuka kun on, niin menisin kommentoimaan siihen seurakunnan julkaisuun, että mahtaisiko papin nimeä saa tietää, että tuo pääsis meikäläisikin monttupileisiin tulevaisuudessa. Kyllä siinä on varmaan taas vanhempia, miksei nuorempikin porukka päätäs pyöritellyt, ettei tollakaan ehkä olisi kannattanut noikin siemenet jonkun aikoina laskea lakanoille, eikö tollakaan enempää päässä järkeä löydy, mutta tällä ei nyt jälkeenpäin taas ajateltu, niin ehkä sekin kommentoinnin olisi voinut jättää tekemään. Oli vaan niin hyvä sauma, oli pakko vähän provosoida. Ei niissä kannata ikään nokkiin sottaa, jos mä jotain näillä videoilla höpötän tai johonkin kirjoitan, jos joku niitä sattuu jos näkemään. No huumori mielestä. Ja semmonen. Tehdään tämmönen video taas nyt. Katsotaan, jos olotila on vielä ihan
samanlainen, tai vähintään samanlainen kuin nyt, eli jos tehdään huomenna. Pitkä, pitkä harvennusvideo. Kattellaan sitä huomenna. Moro!